Tiedätkö katolle? Joo, mä kato. Ei, tää tallu sitä. I can't help you there. Tässä mun edellä. Okei. Okay. Sitten talon. Talon ulkopuolella. Heikko, heikko, mihin talon sitä? Ei. Mulla on Outlander ja hiili. Mä outhealan. Siellä on kolme vihuria. Joo, kaksi downalta. Mä jätän molotovin siihen keskelle, mihin toi pienenee, ja sit mä pistän Outlanderin päälle. Niin... Hiilit. Voi vittu. Yes! Joo. Osuin kerran sitä. Se oli pakko spämmiä vaan hiiliä.